Tervetuloa tänne hieman sateeseen ja hieman aurinkoiselle Brahen kentälle, jossa kohta puoliin alkaa kakkosdivisioonan ottelu Bumeransin ja Lionsin välillä. Ja rostereiden puolesta lopputulos on se, että molemmilla joukkoilla on noin parikymmentä ukkoa pukeissa. Molemmilla joukkoilla on tilanne, missä on ykkösdivisioonassa ykkösjoukkue, ja tämä kakkosdivisioonan joukko on enemmän tämmöinen ei täyteen joukkueen, mutta kakkosmiehistö. Ja on aina kysymysmerkki, miten paljon molemmilla joukkueilla rosterissa on pelaajia. Lähtökohdat otteluun näyttää sarjataulukon osalta tämmöiseltä. Molemmat kahdessa pisteessä. Lions on ainoan voiton saattanut Wolverinesista. Ja Wolverines puolestaan on hakenut voiton tuosta, kun katsotaan, niin kauden avausottelussa Jyväskylän Jaguareista. Ja tasapisteissä kolme parasta joukkuetta menee pudotuspeleihin, joten käytännössä tappio tänään hautaa pudotuspelihaaveet jommankumman joukkojen osalta. Voitola pääsee tasapisteisiin Jaguarien kanssa, ja sen jälkeen viimeisellä kierroksella saadaan kunnon jännitystä. Edellisellä kierroksella molemmat joukkueet hävisivät ottelunsa. Wolverines hävisi Jaguarille täällä kotonaan 16-21. Ja Lohja Lions puolestaan hävisi kotonaan Mikkeli Bouncersille 15-21. Eli molemmilla joukkueilla takana tiukka tappio. Lionsin joukkueessa tänään pelaa heidän espanjalaisvahvistuksensa Jorge Ruiz, Adrian Jimenez, Almar Kitian sekä Noam Calvache. Lionsilla tänään pelirakentaja numero 18, Eddie Lindbom, ja lämmittelyiden perusteella Bumeransin pelirakentaja toimii tänään numero 3, Rasmus Laalo. Mutta katsotaan, miten nämä rosterit ja pelipaikat tässä elävät ottelun edetessä. Siellä päätuomari on valmiina kutsumaan kapteenistot kolikon heittoon. Lionsin kapteenistossa tänään monitoimitaituri Mikko Lankinen, pelirakentaja Limplum, tähti kiinniottaja Teemu Lintunen sekä linjamies Olli Savinen. Wolverinesin kapteenisosta pelirakentaja Rasmus Laalo, Henry Nordström, Anders Jüllenberg sekä katsotaanpa viimeinen numero vielä 81, Patrik Kialainen.
kanssa ja nyt hetki kolikkoa etsitään. Ja nyt kovasti puhutaan ja vihdoin viimein kolikko saadaan ilmaan. Ja näin tämä tapahtuma on suoritettu. Lions voittaa kolikon heiton. Nyt jäämä on hämmentävät merkit. Eli vastoin yleistä käytäntöä tuomari ei näytä kumpi ottaa pallon kiinni, vaan hän näyttää kumpi potkaisee. Mikä ei oikein tulkitsin tuota, niin Lions potkaisee hetken päästä. Olipas siinä veikeä kolikon heitto. Tästä se lähtee. Ja näin, potku lähtee. Ja hieman sekannus tässä oli pelaajalistojen suhteen, mutta todennäköisesti sen verran rosteri muuttunut. Potku suorittaa numero 3 Jorge Ruiz ja palauttamassa on numero 8 Devonte Cross, joka pelasi Lohjalla, vai tuolla harjoitti Lionsin ja Uansen kanssa vielä talvella, siirtyi sitten juuri ennen kautta tänne Wolverinesiin. Potku ottaa epäonnisen pompun Lionsin kannalta ja pomppii Sivrojasta yli tuon 10 jardin kohdalta. Näin Wolverines pääsee hieman paremmasta asemasta aloittamaan oman hyökkäysvuoronsa. Ja katsotaan millaisella miehistöllä Wolverines lähtee. Lionsilla on 3 linjamiestä ja nyt sieltä puuttuu 4. linjamies. Pistetään tätä juoksemaan, mutta tällä yrityksellä ei kovinkaan pitkälle päästä. Tässä hieman on menty muuttamaan pelinumeroita siihen listaan, mitä minulla on, niin pahoittelut sekaannuksesta nimien kanssa. Devonte Cross pelaa running backina. Toinen yritys 10 jaardia. Tällä kertaa pallo pelantaa Devonteille tänne ulos. Mutta hyvin Lions täyttää siinä. Eikä sieltä löydy tilaa, että täällä mennään 2 jaardia taaksepäin.
siinä Boomerangin receiveri numero 18. Eetu Päivänimi missaa oma blokkinsa pahasti. Niin sen Kari Salonen pääsee täyttämään tuon vapaan tilan. Kolmas yritys 12 jaardia. Ja keskiä ei tiedä, oi komea kiinniotto sieltä kiinniottajana. Patrik Kielainen. Isolla ruholla ottaa tämä pallon kiinni ja Boomerangin saurit yritykset. Sieltä löytyy tyhjä tila. Hieman pehmeästi siinä. Noam Kalvaatsa puolustaa miestään ja aluettaan. Näin Boomerangin etenee. Hänen juostaan keskeltä ja pari jaardia sitä onnistutaan punnertamaan. Toinen yritys. Boomerang pelaa klassisesta I-muodostelmasta. Ja Lions ottaa pitsää, sieltä tuleekin sisään. Mutta melko hyvin siinä Boomerangin hyökkäyslinja onnistuu tekemään tilaa juokselle. Vaikka sieltä reikiin pitsataan, niin päästään eteenpäin. Samalla kentällä loukkaantunut Lionsin linjamies. Tämä ei ole hyviä uutisia, siellä on melko vähissä linjamiehistön syvyys tänään. Näyttää siltä, että olkapäähän on sattunut. Katsotaan. Näyttäisi Mikko Sirviö, joka kuitenkin nousee sieltä ylös omin avuin. Katsotaan. Onko tilanne paha vai vähemmän paha? Kolmas yritys 7 jaardia, jälleen kolmas pitkä Boomerangille. Katsotaan, onnistuuko Lionsin puolustus peittämään kiinniottaja. Kentällä kuitenkin lippu. Mitä ihmettä? Mitä? Liikaa pelaaja kentällä. Joo, 12. Minä itse laskin kahteen kertaan, että pelaaja onko liikaa. Ja molemmilla kerralla sain 11, mutta kyllä nyt tarkistettuna siellä niitä 12 on. Jälkeen pelataan lyhyt heittokuvio oikealle ja sen verran se löytyy vapaata väylää, että Boomerangissa saa täälläkin uudet yritykset. Syytä mennä optikolle. Lions onnistunut ajamaan Boomerangin kaksi kertaa kolmensa pitkän tilanteeseen. Mutta molemmilla kerroilla on annettu uudet yritykset. Nyt pallo on tuossa 33 jardin kohdalla. Tuommoinen yrityksellä annetaan juoksemaan ja keskellä yritetään juosta, mutta siellä on Noam Kalvaatse erittäin nopeasti paikalla. Tämä juoksu pysähtyy aloituslinjaan. Toinen yritys.
Heittämään lähdetään ja vasemmalta haetaan pitkällä heitolla, mutta tämä heitto menee pitkäksi. Siinä ei ole mukavan näköinen heitto, mutta valitettavasti tällä kertaa se ei löydä osoitetta. Siellä puolustajana Kari Salonen ja apuna on Jorge Ruiz. Jälleen kolmessa pitkä. Jokohan nyt Lions onnistuisi pysäyttämään Wolverinesin syökkäyksen. Hyvin siinä skriini puree Lionsin linjaan, joka ampuu kuin leijona lampuan kippuun perään, mutta siellä Adrian Jimenez tulee ja taklaa erittäin hyvin pallon kantajan. Aivan ei siinä linjamies ehdi blokkaamaan Adriania, jos Adrian olisi saatu blokata, niin tämä olisi mennyt varmasti päätyyn asti. Niin, yritys 11 jaardia. Ja näyttäisi siltä, että Wolverine lähtee punttaamaan. Ja snappi menee hieman korkeana, mutta sieltä puntteri saa pallon kiinni ja pallo menee ulos tuosta 20 jaardin kohdalta. Pallon punttaa Aleksi Pulkkinen. Ja näin näemme ensimmäistä kertaa kentällä Lions hyökkäyksen, joka lähtee tuosta omalta 21 jardin kohdalta. Ensimmäisen yrityksen pallo annetaan Calvacelle, joka ei onnistu etenemään. Hyvin sieltä tulee Wolverinesin tukimiehen Blitzi, jota hyökkäyksellinen jostain syystä ei poimi ollenkaan. Sieltä päästään aivan vapaasti juoksemaan ja taklaamaan. Joten tämä meni linjan piikkiin. Toinen yritys 11,5 jaardia uusiin ja siellä tämä sekoilu jatkuu. Tämä on hyökkäyksen väärä aloitus. Eli kovin on sekaisin Lionsin pakka tällä hetkellä. On ollut 12 miestä kentällä. On ollut väärä aloitusta. Sen jälkeen lähdetään juoksemaan tätä vasemmalta. Ja täällä tuommoinen 15 jardia onnistutaan juoksemaan. Otetaan sitten tuo lippu tuosta pois häiritsemästä. Sieltä Alvaro Kidian juoksee kiertopelin vasemmalle ja siinä saadaan uudet yritykset. No, Kavaksi lähtee juoksemaan ja nyt tuokin tuommoinen 20 jaardia. Nyt juoksupeli toimii. Hyvin linja tekee siinä tilaa. Ja näin ajennusyökkäys edennyt tuohon 45 jaardin kohdalle Wolverinesin kenttäpuoliskolle.
Jälleen sieltä tulee pitsi, jota hyökkäyksen linja ei vain pysty poimimaan. Nyt erikoisesti sieltä jälleen kerran pitsi päästetään täysin koskematta läpi. Ja vielä kun tuo pitsi näkyy pitkään, niin kuka linjamiehistä ei jääne poimimaan. Ja voin varmuudella sanoa, että kyllä tuota on harjoiteltu, että pitsit poimittaisiin. Suurin osa linjamiehistä on niitä vuosikausia jo harjoitellut. Jostain syystä siellä nyt ei puhuta, että hoidetaan hommia ryhmänä. Toinen yritys 15 jaardia. Lähdetään heittämään ja hyvä heitto siinä lähteekin. Lopputulos on vain melko huono. Sillä Teemu Rehmonen ei onnistu yhdenkään ottamaan kiinni. Heitto jää hieman taakse ja siitä tippauksen kautta pallo Mumerans pelaajille ja syötön katko. Näin tämä hyökkäysvuoro päättyi sitten tähän. Hieman taakse heitto jää. Devontein kautta lähdetään pelaamaan ja Kari Salonen tulee erittäin hyvin taklaamaan. Tällä kertaa taklaus onnistuu. Ja tällä pelillä puolestaan Mumerans menee 5 jardia taaksepäin. Terveisiä Uskumit chattiin. Let's go Lions! Toisella yrityksellä lähdetään heittämään ja sieltä löytyy vapaa pelaaja. Tällä kertaa Patrick Kielainen ei palloa saa kiinni ja lähellä on, että Lions tekee puolestaan syötön katkon. Seuraava kolmas ja pitkä Wolveransille. Ja nyt onnistutaan antamaan perkoneen painetta. Ja hyvin ja varmasti siellä taklataan. Taklaajana Mikko Sundell. Eipäs nyt minä puhun omiani. Lauri Sundell. Joten tuoksena neljäs yritys, ja kun matka uusiin on tuo 15 jaardia, niin näemme lentopotkun. Katsotaan mitä erikoista tässä punttipleissä tapahtuu. Snappi onnistuu, ja potku lähtee komealla kaarella, ja kentällä on myös lippu. Ja jälleen siellä jostain kumman syystä Lions-pelaajat pyörivät pallon ympärillä, en ymmärrä miksi. Ja mikä siinä on ideana sinne mennä ihmettelemään, kun ei siellä palloa voi tehdä mitään. Kentällä kuitenkin lippu ja katsotaan, onko tämä hyökkäyksen kiinnipito vai... Mikko! Joo, vettä väliin! Potkaisella joukkueella ja sitten tää on muutama viinussa. Valitettavasti tuomaristo ei näytä minkäänlaisia merkkejä. Kuuluttaja kuuluttaa, että 12 miestä kentällä. Mutta tässä ei ilmeisesti edes kysytty, uusitaanko potkua vai ei. Jos tuomaristo
puoliajalla katselen tätä YouTubesta, niin toivoisin, että näyttäkää nyt käsimerkit. Niin täällä selostamossakin tiedetään, mitä kentällä tapahtuu. Ensimmäisen yrityksellä lähdetään juoksemaan. Sieltä juoksijana tällä kertaa numero 10 Almar Kitian. Ja täällä onnistutaan tuommoinen 7 jardia etenemään. Ja terveisiä Benillekin. Eli jos haluatte kannustaa Lionsia tai lähettää palautetta tänne paikan päälle, niin tuo YouTuben chat-ominaisuus on käytössä. Toinen ja lyhyt, 3 jardia uusiin. Noam Kalmanche lähtee juoksemaan ja pyöräilyksen kautta ja aivan pääsee uusiin yrityksiin. Siellä jälleen numero 91, Anders Kyllenbergin ottaa mukavasti vauhtia ja saa tästä lennosta taklattua pallonkantajan niin, että... Kolmas yritys, pari tuumaa. Kolmas yritys lähtee matkaa uusiin on noin puolisen jaardia. Tuommoinen receiverin kengänmitan verran uusiin yrityksiin. Alman Kitian otetaan motioniin ja palannetaan Oma Kalmatseen, joka löytää keskentä väylä ja komeasti puskee kuin myskihärkä eteenpäin. Ja täällä otetaan noin 8 jaardia ja reilusti uudet yritykset. Uudet yritykset, hyökkäys etenee. Pallo tuossa keskiviivan tuntumassa. Nyt hyökkäys sinne sentään on puhetta. Nyt en tiedä, oliko tämä screenipeli haettu vai miten sieltä tästä linjan alareunasta päästetään tuo endi. Melko vapaasti kaikki päästävät siinä läpi. Mutta oli se mikä oli, niin se ei onnistu. Siellä on Otto Tikkanen hyökkäyksen linjassa. Veikeä valinta, Otto ei ole niitä kentän isoimpia miehiä. Nyt Alvaro Kitian löytää juoksuväylää. Ja 15 jaardia eteenpäin. Joten uudet yritykset. Lions ottaa aika lisää, vaan joku neljännes vaihtuu, anteeksi. Täällä alkaa selostamokin olemaan aivan kuutamolla. Ensimmäinen neljännes päättyy jo. Menipä se nopeasti, kun pallon kanssa juostiin. Näin on päät on.
Tässä Lionsilla on oma haasteensa, kun tällä hetkellä pukeissa on... Nyt haetaan heitolla ja komea kiinni, että siinä näyttää siltä, että heitto hieman nopeasti lähtee siinä ediltään, mutta Alvaro Kitian ottaa komeasti kiinni ja varmuuden vuoksi pistää molemmat jalat vielä sisään. Sääntöjen mukaanhan riittää, että toinen jalka on kentän sisällä ja pallo halussa, mutta tuosta varmuuden vuoksi molemmat sisään, niin ei jos siteltavaa. Ja nyt pallo on saatu tuon 22 jardin päälle. Ja sieltä Adrian Jimenez lähtee juoksemaan ja löytää väylää ulkopuolelta ja jyrää siinä nyt komeasti linebackerin yli. Ja aivan ei tänne maalin asti päästä, 5 jardin päähän jää, mutta tässä nähdään, sieltä tulee linebackeri taklaamaan, mutta boks! Näin Lions hyökkäys tasan 5 jardin päässä, eli laitetaan tuosta ensimmäinen ja 5 tauluun. Adrian Jimenez juoksee tällä kertaa uudestaan ja juoksee maalin asti, touchdown Lions, ja näin vieras joukkue siirtyy 6-0 johtoon. Niin olin sanomassa, että Lionsilla on oma haasteensa, kun tällä hetkellä pukeissa on 4 linjamiestä. Niin siellä 5 linjamiestä joudutaan aina laittamaan joku monitoimipelaaja, joka normaalisti linjassa ei pelaa. Tämä lisäpiste onnistuu. Tilanne on 0-7 Lionsin hyväksi. Niin siellä joudutaan nyt kierrättämään vähän niin sanotusti pienempiä miehiä. Hyökkäyslinjassa. Ja siinä tuo Sirviön pieni loukkaantuminen ääni näytti siinä mielessä pahalta, että jos tuosta yksi iso möhömahan tipahtaa, niin niitä on enää 3. Ja sitten menee hommat vaikeaksi. Mutta toistaiseksi linja on tehnyt hommansa riittävän hyvin. Tällä kertaa aloituspotkun suorittaa Teemu Lintunen. Ja tuommoinen pesäpalomaan laakamainen, matala ja kova. Sitä lähdetään sitä palauttamaan, kunpa nyt löytyy väylää. Ja vielä kun sieltä edetään. Aina tuo 42 jardin kohdalle. Ja Wolveransin palauttajana Denis Junal. 18-vuotias. Nuori mies. Näin ensimmäisenä yrityksenä hämätään juoksu ja heitetään. Se on komea kiinniotto. Kiinniottajana Eetu Päiväniemi. Ja täällä päästään aika tarkkaan 10 jardia eteenpäin. Ja näyttäisi siltä, että uudet yritykset näin. Tuomaristo on samaa mieltä. Hienosti siinä Eetu pyörähtää taklauksen tullessa ja onnistuu, ne on puuttuvat pari jardia kaantumaan eteenpäin.
uudet yritykset. Jälleen heitetään ja nyt antaa oikealta screenipeliä ja hyvin aukeaa. Kielainen etenee 12 jaardin verran ja jälleen uudet yritykset. Siinä hienosti Nummelan oma pikkupeto Simo Takanen käy antamassa painetta. Näköjään nyrjäyttää nilkkansa, juoksee niin kovaa. Ei jarrut toimi. Simo onnistuu antamaan sen verran painetta, että heitto lähtee hieman etuajassa ja jää hieman vajaaksi. Toinen ja 10. Sieltä lähdetään juoksemaan. Ja sieltä Olli Savinen onnistuu taklauksen tekemään aloituslinjan kohdalle. Sieltä on joltain lähtenyt Töppönen jalasta myös. Tuossa kolmas ja pitkä. Niin, laitahyökkiä jää Wolverinesilla. Ja heittämään lähdetään. Hieman siinä... Nyt puolustus aukeaa. Se unohdetaan täysin peidätön tämä juoksu. Ja näin Rasmus Laalo näkee vapautuman tilan ja juoksee itse helposti uusiin yrityksiin. Ja... Uudet yritykset. Kovaan prosentilla Wolverines näitä kolmansia yrityksiä onnistuu kääntämään. Nyt juostaan muutaman jaarin verran. Wolverines tällä kertaa juoksee tuosta linjan päädystä tai keskeltä. Nähän tullaan ihan mukavasta kolmisen jaardia eteenpäin. Tällä keskellä kun juostaan, niin se on melkein riittävä. Mielen neste reilu 8 minuuttia jäljellä tällä hetkellä. Nyt 3 laitahyökkääjää täällä oikealla. Ja heittämään lähdetään. Hieman tulee siinä kiire laulu ja näin komeasti sieltä. Talonmies Mikko Lankinen tulee ja nostaa kätensä eteen. Ja lähellä siinä on syötön katko. Hieman purkkaa hanskoihin, niin nämä jää siihen kiinni. Hienosti Mikko siinä muistaa vastuunsa, eikä lähde höntyilemään. Jälleen 3 pitkä. Heito lähdetään pitkään. Talen screeniä haetaan. Ja lähdetään siinä screenien onnistua. Länsikannanta tällä kertaa kävi hyvin ja puolustaja onnistuu siinä pistämään kätensä heiton väliin. Muuten siinä näytti, että sen verran sitä tuli porukkaan sieltä, että tämä screen olisi voinut mennä pitkälle. Niin, yritys ja Wolverines lähtee hakemaan potkumaalia tästä, tämmönen 40-jaardinen. Mutta ennen tätä yritystä tulee aika lisä.
siinä, jos tämä onnistuu, niin onpahan siinä komea potkumaali. Nämä 40-jardiset eivät ole ihan arkipäivää divisioonassa, saatikaan sitten edes Suomen sarjoissa. Siinä aiemmassa yrityksessä Aleksi Riiheläisen käsi oli se, joka pelasti Lionsin tuolta screenipeliltä. Siinä kulteen sanoi, että on 30 jaardia. Mutta kyllä potkusta enemmän on. Potku tapahtuisi tuosta 30 jaardin kohdalta ja siitä tulee vielä 10 jaardia lisää. Jaha. Tällä kertaa potku suorittaa 29 jaardia niin, että siellä 10 jaardia lisää maalialueesta, niin 39 jaardinen potkumaali on tulossa. Snappi onnistuu ja potku lähtee ja menee sisään. Ja siinä olisi tuommoinen reilu 5 jaardia ollut vielä tilaa mennäkin, joten kyllä tässä 50 jaardiakin voidaan näköjään tykitellä sisään. Komea potku! Siinä potkaisijana Aleksi Pulkkinen, myöskin näitä nuoria 18-vuotiaita miehen alkuja. Ja näin Wolverines kaventaa tilanteeksi 3-7. Lionsilta palauttamassa Pitian ja Ruiz. Ja potku suuntaan tuonne sivuun. Sieltä Jorma ottaa pallon kiinni ja tulipa sieltä Mikko Lankliselta komea blokki. Toki Mikko jäi siellä ihailemaan omaa blokkia ja unohti jatkaa blokkaamista. Jotain tuomarillakin siinä on nyt sanottavaa. Tuskin sanoi, että komea blokki vaan. Tuossa näkyy boksista. Siinä jos Mikko olisi jatkanut hommiaan, niin oltaisiin menty vielä pidemmälle. Katsotaanpa vielä kerran uudestaan, tuossa keskellä kuvaa näkyy. Ei se ehkä teknisesti ihan oikeaoppinen ole, mutta siihen se potkujoukkueen pelaaja pysähtyy kuin seinään. Ensimmäinen yritys 35 jardin kohdalta. Snappi menee alas ja juuri Edi saa siinä pallon poimittua. Melkein tuossa kannattaisi vaan kaatua pallon päälle ja suojata itseään, jotta ei käy hassummin. Viisi jardia taaksepäin. Sieltä pitkä roikku Almar Kipianille, joka on jätetty aivan vapaaksi. Siinä Wolverinesin puolustus kyllä nyt jollain tavalla sekoilee, koska
heitto tulee niin isolla kaarella ja niin kauan ilmassa, että... Hyvä Kiti! Siinä Kitian puhtaasti nopeudella peittää oman puolustajan, se numero 27. Santtu Vuoksenturja ei pysy millään mukana. Ja näin, 1-2 yllättäen Lohja Lions siirtyy 13-3 johtoon. Hyvä heitto sinä Eriltä, vaikka isolla kaarella menikin, niin pallo meni riittävän pitkä, että Kitia niin ei tarvitse jäädä sitä odottamaan, vaan putoaa suoraan hyppysiin. Teemu Lintunen potkaisee. Ja potku onnistuu. Näin tilanne 3-14. Neljännestä 7 minuuttia jäljellä. Siinä Devonte Cross missaa pallon ja joutuu hakemaan takamatkan. Katsotaan onnistuuko Jorge Ruiz taklama ja onnistuu sieltä omalla tavaramerkillään. Hyvä Jorma! Jalkablokkillaan ja onnistuu ajoittamaan sen niin hyvin, että Devonte pysähtyy siihen. Luulen saavuttaa oman hyökkäyksensä omalta 15 jaardin kohdalta. Lions ottaa aika lisän. Nyt siellä vuorostaan talomies Pikkarainen, eli Mikko Lankinen on puolustuksen linjassa vuorollaan pelaamassa. Aikalisa on päättynyt. Lankinen siis oikealla entinä, vasempana entinä Nummelan oma pikkupeto Simo Takanen. Nilkka saatu teipattua kasaan. Luvennas lähtee hakemaan heittoa. Jälleen sieltä keskeltä löytyy. Vapaana Patrik Kiialainen. Ja tuolla heittopelillä vuoraan setenee noin 6 jaardia. Siinä keskustaa jää tuommoinen melko tyhjä alue. Ja tämä Lions jostain syystä ei saanut täytettyä. Sen jälkeen lähdetään hakemaan täältä
toisesta reunasta heittoa ja hupsista, kun siellä nyt kovasti edetään pallon kanssa. Loppujenmukselta Olli Savinen tulee kuulemaan oman puolustajan ja kyllä siinä oli katastrofin aineksia. Tuossa olisi pitänyt suorittaa taklaus, se oli 1-2-3 missattua, 5 jardia eteenpäin. Se oli vielä punnerrettaa 5 jardia ja se oli kulantaa omat miehet. Kenties voidaan nyt olla tyytyväisiä, että täällä päästiin vain uusiin yrityksiin Wolveransin kannalta. Siinä olisi voinut käydä vielä huonommin Lionsin kannalta. Keskeltä juostaan ja nyt löytyykin väylää. Näin Wolverins saa myös juoksupeliaan kuntoon. Täällä tullaan 9 jardia eteenpäin. Todellisuudessa matka taitaa olla tuommoinen vajaa jaardi. Väittäisin, että tässä saatetaan jopa hakea heittoa ja sitten kolmannella yrityksellä pusketaan tuo puuttuva puolijaardinen. Katsotaan. Ei, Wolverine siinä. Lähtee juoksemaan Demonte Knoss. Melkein löytää sieltä sivusta tilaa juokseen tuommoisen 5 jardia eteenpäin, niin se riittää uusiin yrityksiin. Uvelin syökkäys etenee. Melko vakuuttavasti omalta 15 jardin kohdalta lähdettiin ja nyt on päästy jo omalle 45 jardin kohdalle. Sieltä haetaan Devonte Crossia. Sieltä jälleen kerran pikku puppy mode Simo Takanen onnistuu kiertämään oman miensä ja näin perinteisen laulun joutuu heittämään vähän aikaisemmin pallon varmaan mitä ajattelinkaan. Devonte Cross ei tähän palloon ylentää. Toinen yritys 40 jardia uusiin. Keskeltä lähdetään juoksemaan ja kylläpä siinä yllättävän paljon löytyy tilaa. Näytti siltä, että keskusta on tukossa, mutta running back siellä onnistui inimesten välistä juoksemaan 5 jaardia. Kyllä, siinä kaksi inimestä pääsee hänen käsiksi, mutta siellä on huonoja uutisia. Lohja Lionsin kannalta numero 55 Mika Ilander nousee melko hitaasti ylös. Ja tosiaan kun Lionsilla niitä linjamiehiä on vain 4 matkassa, niin tässä ei olisi varaa pudottaa yhtään pois. Kolmas yritys 5 jaardia. Iso downi. Puoli aikaa 4 minuuttia jäljellä. Lionsin kannalta nyt olisi ison pysäytyksen paikka. Voi sentään. Kentällä lippu. Ja nyt ei voi nostaa edes yksittäistä puolustajaa. Siellä koko puolustus ryntää eteenpäin. Jos joku on joskus Jenkkifuudista pelannut ja harrastanut, niin melko nuoresta pitäen aletaan toistamaan mantraa, että puolustus lähtee pallosta. Nyt täytyy antaa hatunnosto Simolle, joka oli vissiin ainoa tuossa linjassa, joka ei reagoinut huutoon. Kaikki muut reagoivat huutoon. Kolmas yritys 5 jaardia. Ei pitäisi tulla yllätyksenä, että hyökkäys koittaa saada puolustusta paitsioon, niin sen avulla uudet yritykset
Ja noista pelaajista osa on harjoitellut tuota palusta lähtemistä lähes 10 vuotta. Ja silti jälleen kerran onnistutaan saamaan tuo paitsio. Nyt sieltä Noam Kalmatsi antaa kovaa painetta ja pitkäitä tulee komea puolustus. Sieltä Harri Salonen venyttää kätensä eteen. Olipa komea peli Karrilta. Hyvä heitto siinä. Lähtee Rasmus Laalolta. Ja kerrassa on komea peli molemmilta joukkueilta. Keskähätää heittoa. Tällä kertaa kohteena Niko Niemi, joka ei palloa onnistu yhdelläkänellä ottamaan kiinni. Ja tässä tulee tämmönen bon voyage-tunne, kolmas ja pitkä. Että jos puolustuksen tavoitteena on pakottaa hyökkäys kolmessa pitkätilanteisiin, niin siinä Lions-puolustus on onnistunut erinomaisesti nyt. Vielä kun nämä kolmannet yritykset saataisiin pysäytettyä, niin selostamossakin voitaisiin olla tyytyväisiä. Siinä Laalu muuttaa hieman kuvioita. Heittämällä annetaan hakemaan ja nyt on syötönkatko lähdellä. Nyt puolustus onnistuu peittämään hyvin ja siinä joutuu Vuveran sakemaan hieman tuommoista toivotaan syöttöä. Siellä ei yksikään kiinni ottaa olen vapaana, vaan päinvastoin. Katsotaan todennäköisesti, kun ollaan tuossa 45 järjen kohdalla, niin Vuverin lähtee potkaisemaan. Siellä on vähän sekaannusta miehistössä. Snappi on hieman matala, mutta komea potkoiselta tulee. Jorge Ruiz ottaa pallon kiinni ja sen jälkeen pistää hanat auki. Väistää ensimmäisen takaan, kiertää toisen, hassuttaa kolmannen, neljännen, viidennen ja kuudes ottaa polvesta kiinni. Ja vihreä viimein Jorge saadaan maahan. Palautus tuon 30 jälkeen kohdalla ja nyt siellä on Wolverines pelaaja kentän pinnassa. Nousee kuitenkin ylös vaikka vaivalloisen näköisesti. Näyttäisi, että käteen on tullut pipiä. Siellä numero 69 puolustuksen linjamies Pavel Kluks. Kohtuu, no en tiedä voiko sanoa iäkäs herrasmies. Tuommoinen reilu 40-vuotias nuorikko. 3,5 minuuttia puolen aikaa jäljellä. Sieltä pallo annetaan Adrian Jimenezille, joka onnistuu siinä hassuttamaan kaikki, mutta valitettavasti tämä tulee todennäköisesti takaspäin, näyttää sen hyökkäyksen kiinnipidolta. Mistä se lippu oikein tuli? Tuossa. Oliko Teemu Rehmonen, joka siellä piti omasta puolustajastaan kiinni. Toki lippu on silloin aivan väärässä paikassa. Lippu pitäisi heittää siihen, missä tapahtuisi olla kaksi lippua itse asiassa kentällä. Jos molemmat joukkueet tekevät virheen, niin yritys uusitaan. Tämä ensimmäinen lippu on hieman hämmentävä, koska tuossa paikassa, mihin lippu heitettiin, siinä ei tapahtunut kyllä mitään. Katsotaan, toivottavasti tuomaristo näyttää jotain käsimerkkejä. Miten siellä lasketaan pelaajia? Siellä on 10-11.
kiinni pitnolipun kohdalla. Katsotaan uusinta, koska lippu lentää tuonne. Ei, nyt en ymmärrä, mitä virheentekopaikka. Tuomari ennen sanoi, että lippu on virheentekopaikka. Missaanko minä nyt jotain? Hämmentävä. Ainoa, mitä sen saattoi pitää kiinni, on Teemu Rehmonen, mutta sekin virheentekopaikka on sitten aivan eri paikassa. Se on melkein 5 jardia edempänä. No, ensimmäinen yritys uusitaan. 5 jardia uusiin yrityksiin. Hämmentävä tilanne. Tuomari ei sanonut, kuka siellä piti kiinni. Nyt vitsi onnistutaan poimimaan, valitettavasti vain juoksut enää siihen. Nyt tässä on se ongelma, kun ei ole vakiopelirakentaa ja vakiolinjaa, niin tuolta peliä ei onnistuta kääntämään, vaikka nähdään, että vitsi tulee juuri siihen aukkoon, mihin ollaan juoksemassa. Tämä peli on se pitänyt kääntää jommalle kummalle puolelle tuosta aiotusta reiästä. Sieltä tullaan muutama jardi taaksepäin, toinen yritys 8 jardia uusiin. Ja tämän yrityksen jälkeen tulee 2 minuutin varoitus. Pallo annetaan Jorge Ruikselle, joka pistää suuttimet käyntiin ja onnistuu kiertämään. Nopeudella kaikkia. Aivan ei onnistu siinä. Nopeudella voittamaan vielä Devonte Crossia. Uudet yritykset, samalla 2 minuutin varoitus, pelikunnossa tasan 2 minuuttia. Aivan siinä ei riitä. Suuttimissa tehoa hassuttaa vielä viimeistä pelaajaa. Komea juoksu Jormalta. Uudet yritykset, pallon tuossa 33 jardin kohdalla. Kentällä lippu. Katsotaan alkoisen puolustuksen paitsio. Adrian Jimenez, joka Anna Samro Kitian siellä juoksee. Katsotaan, saadaanko me... Valitettavasti uusinta alkaen me myöhässä menemme ja näen tuota rangaistusta, mutta kun peliä ei vehdytty poikki, niin kaiken järjen mukaan se pitäisi olla puolustuksen paitsio. On puolustuksen paitsio. Lions hylkään tuon ja tämä 9 jardin juoksupeli jää voimaan, joten toiselle yritykselle edettävää 1 jardi. Almar Kitian juoksee. Katsotaan, mihin tuomari spottaa. Nyt on todella lähellä. Aha, mitä ihmettä? Tuomari näytti jo spottia tuossa aivan uusien yrityksien kohdalla. Ja sen jälkeen sitten, kun peli oli ohi, eli noin 5 sekuntia sen jälkeen, kun hän oli spotannut pallon, niin rupesi ottamaan askeleita takaisin päin. Niin tuolla näkyy tuomarilan spotti. Katsokaapa uudestaan, niin näette tuolla aivan oikeassa yläkulmassa linjan sivutuomari. Spottaa pallon tuohon, sen jälkeen siirtää. Toki nyt täytyy sanoa, että tämä uusi spotti on se oikea. Ei siinä eteenpäin menty yhtään, mutta... Hämmentävä tilanne. Loppujen lopuksi spotti on kuitenkin siis aivan oikea hidastuksen kautta katsottuna. 3. yritys jardi uusiin ja kun ollaan tuossa 24 jardin päässä maalista, niin aivan varmasti Lions tulee myös pelaamaan tuon 4. yrityksen. Pelikielossa 1:07.
tällä hetkellä Lions aikalisämenossa. Ja hetken päästä näemme ensimmäisen puoliajan loppuratkaisut. Jos oikein tässä on laskenut, Lionsilla on yksi aikalisä jäljellä, joten tässä voidaan hakea juoksua aivan hyvin. Lähdetäänkö heittämään? Noam Kalmatsch ottaa pallon ja lähtee juoksemaan ja juoksee uusiin yrityksiin. Ja nyt pitäisi mennä nopeasti linjaan. Pelikunnassa 59 sekuntia. Ensinnäkin Jimenez lähtee juoksemaan ja löytää välein ja juoksee maalin asti. On se siinä. Lions touchdown. Kameramieskin viilintyy. Nyt terveisiä kameramies Danielille, että hieman herkempää sormea. Niin ei meidän ruutu mene ihan sumeeksi. Kentällä ei enää lippuja. Joten tämä maali jää voimaan. Jälleen kentällä on loukkaantunut pelaaja. Sieltä pahannäköisesti nyt ontuu istolaalo. Veikkaisin, että on sukua pelinrakentajalle. Aivan varma nyt en voi olla, kun en tarkemmin tiedä. Kipeältä näyttää jalka, joten voipi olla, että isto ei tässä pelissä enää valitettavasti pysty pelaamaan. Lisäpiste potku. Ja tämä potku onnistuu myös. Ja tilanne 3-21. Näin Wolverines pääsee vielä hyökkäämään. Pelikunnossa 44 sekuntia, joten saadaan tähän vielä jännittävä hyökkäysvuoro loppuun. Täällä rupeaa perjantaina varjot pitenemään jo. Potku putoaa tuo 25 jardin kohdan. Sieltä lähdetään palauttamaan ja hyvinpä sieltä löytyy tilaa. Dennis siellä puikkelehtii sivuttaa ja malttaa odottaa, että blokkaajat raivaavat tietä ja onnistuu sieltä noin 10 jardia vielä poimimaan. Siinä vaiheessa kun sumppu rupeaa muodostumaan, pelikunnossa 35 sekuntia, joten todennäköisesti näemme 4 pitkää heittoyritystä, jos maalia ei synny. Ja puolustushan voi käytännössä päästä Wolverinesin vaikka miten lähelle maalia, kun maalia ei anneta. Toki siellä potkaisi Aleksi Putkisen jalassa riittää voimaa potkaista vaikka tuosta 40 jardin kohdalta helposti. Katsotaan, miten tämä
toinen neljännes päättyy. Ensimmäisen yrityksen lähdetään heittämään. Ja sieltä onnistutaan 10 jardia tulemaan eteenpäin. Katsotaan, onko se uudet yritykset. Ja siinä spotti on pari jardia taempana, 2 jardia jää uusiin. Luvennan, se ei käytä aikalisää kellossa 10 sekuntia. Ja pallo heitetään keskelle ja viilyä viimeiseltä taklataan. Mun mielestä Wolverinesilla on aikalisä käytössä. Ja he ottavat aikalisen, kun kellon jää 2 sekuntia. Ja jälleen sieltä Lions-pelaaja nousee melko hitaasti ylös. Jorge Ruiz sai hieman siipeensä. Todennäköisesti Wolverines lähtee tekemään potkumaalia ja kun potku lähtee tuosta 36 jardin kohdalta, niin riippuen siitä mihin pallo spotataan, niin todennäköisesti nyt näemme yli 50 jardisen potkun. Hetkinen, meillä on valitettavasti jäänyt tuo uusintakuva päälle, pahoittelut siitä. Vahtenalla, joka ennätys on 54 jardinen. Ja katsotaan, tällä nyt aivan sitä ei sivuta. Ei Wolverine sen jäänyt pois, mutta minä olisin nähnyt tässä kyllä semmoisen 52-51 jaartisen potkumaali, mutta Wolverine lähtee pelaamaan tätä viimeistä yritystä, eli niin sanottu Hail Mary, josta me heitetään kaikki pelaat maalialueelle ja ei sieltä lähdetään juoksemaan ja no, pallo siinä vapautuu, mutta sillä ei ole mitään väliä, kun peli kyllä menee loppuun. Voi ihan harmi, koska kyllä siinä Aleksi Pulkkisilla riittää jalassa voimaa, kyllä potkasta 52 jaardinen hyvän päivän tullessa. Täällä on kohtuu tyynisää, saattaa olla, että pienen myötätuuleen olisi päässyt potkaisemaan. Mutta ei Wolverine, se ei lähtenyt sitä tekemään. Toiveitani ei kuultu. Puolen ajalle tilanteessa 3-21. Nyt pidetään pienen pieni tauko. Ja sen jälkeen palataan tänne Brahen kentälle katsomaan, miten ottelu päättyy. Toki tässä oman maustensa tuo tämä Lionsin ainoastaan 4 linjamiehen rosteri. Jokainen linjamies on joutunut pelaamaan 2 suuntaan. Hieman tullut loukkaantumisiksi siellä, niin miten he jaksavat painaa toisen puoliajan. Wolverinesilla siinä mielessä linjoissa selkeä rosterietu. Joten todennäköisesti näemme hyvin jännittävän toisen puolen. Nyt pidetään pieni tauko. Taululla voidaan katsoa Jenkkifuriksen perusteet ja säännöt ja sen jälkeen palaamme tänne Brahen kentälle. Amerikkalainen jalkapallo on samaan aikaan palloilua, shakkia ja kamppailu-urheilua. Tämä on laji, joka kasvaa tällä hetkellä nopeasti sekä Suomessa että ympäri Eurooppaa. Aivan kuten lähes kaikissa joukkuelajeissa, myös amerikkalaisessa jalkapallossa voittaja ratkaistaan pistekilpailussa. Joukkueen tavoitteena on kuljettaa palloa askel kerrallaan vastustajan maalialueelle. Peli on erittäin fyysistä ja rankkaa, mutta kun sitä katsoo enemmän ja tarkemmin, huomaa myös kuinka tarkasti suunnitellusta strategiapelistä on kyse. Amerikkalaisen jalkapallon joukkueen koko on suuri ja sen rakenne on tärkeä. Samaa paitaa kantaa yhteensä yli 40 pelaajaa, joiden rooli joukkueessa perustuu fyysisiin ominaisuuksiin, taitoihin ja kykyihin. Eri pelipaikkojen ryhmillä on omat valmentajansa. Pelikenttä on suunnilleen saman pituinen kuin muissakin jalkapallopeleissä, mutta amerikkalaisessa jalkapallossa kenttä on hieman kapeampi ja siinä on kenttäviivat 5 tai 10 jardin välein. Ottelussa on 4 erää. Jokainen neljännes on tehokas, 12-minuuttinen ajanjakso täynnä intensiivistä peliä. Kolikon heitossa arvotaan, kumpi pääsee hyökkäämään ensimmäisenä.
Sitten on aika aloittaa ottelu. Potkaisija puolustavasta joukkueesta koskee ensimmäisenä palloon. Hän potkaisee pallon omasta päädystä mahdollisimman kauas. Toisessa päädyssä vastustajajoukkueen palauttaja saa pallon haltuunsa ja yrittää kuljettaa pallon niin kauas kuin mahdollista. Siitä mihin hänet pysäytetään, alkaa potkua palauttaneen joukkueen ensimmäinen hyökkäys. Hyökkävällä joukkueella on 4 yritystä käytössään. Niillä sen on edettävä kentällä vähintään 10 jaardia. Jos he siinä onnistuvat, he saavat 4 uutta yritystä edetä jälleen vähintään 10 jaardia pidemmälle. Tavoitteena on kuljettaa pallo vastustajajoukkueen maalialueelle, mistä joukkue saa pisteitä. Suorituksen nimi on touchdown. Mikäli hyökkävä joukkue ei saa 10 jaardista matkaa täyteen tai he menettävät pallon puolustukselle, osat vaihtuvat ja vastustajajoukkue siirtyy hyökkäämään. Vaikka jenkkifutis on kova ja fyysinen urheilulaji, ei pelissä voi tehdä mitä vain. Rikkeestä rangaistaan koko joukkuetta joko mittamalla ja kuljettamalla palloa kohti rikkovan joukkueen maalialuetta tai toisinaan vähentämällä yrityksiä. Kentällä tapahtuu paljon ja tapahtuu nopeasti. Siitä syystä tuomareita on kentällä jopa 7. Jos he näkevät rikkeitä, he heittävät kentälle keltaisen liinan merkiksi sääntöjen rikkomisesta. Amerikkalaisessa jalkapallossa on jokaisella pelaajalla oma tarkasti määritelty rooli ja pelipaikka, joko puolustuksessa tai hyökkäyksessä. Tältä näyttää yksi tyypillisimmistä pelaajaryhmityksistä. Hyökkäyksen linja. Nämä ovat isoja kavereita. Hyökkäyksen linja raivaa esteet tieltään. Heittopeleissä he suojaavat pelirakentajaa ja juoksupeleissä he avaavat väylän keskushyökkääjälle. Sentteri on hyökkäyksen linjan keskimmäinen pelaaja. Yritys käynnistyy, kun pelirakentaja saa pallon sentteriltä. Sanotaan, että sentteri snappaa pallon pelirakentajalle. Pelirakentaja on joukkueen tärkein yksittäinen pelaaja. Kun hän on saanut pallon käsiinsä, hän johtaa kentän tapahtumia. Vaihtoehtoja hänellä on monia. Hän voi esimerkiksi rakentaa juoksupelin ojentamalla pallon keskushyökkääjälle. Keskushyökkääjä on nopea ja ketterä pelaaja. Hän juoksee pallon kanssa, välttää puolustajia ja etsii tilaa päästä eteenpäin. Muut hyökkääjät raivaavat keskushyökkääjälle tilaa sovittuun kohtaan kentällä ja suojaavat pallon kantajaa taklaajilta. Pelirakentaja voi rakentaa myös heittopeliä, jolloin hän heittää pallon laitahyökkääjälle. Laitahyökkääjät juoksevat tarkasti etukäteen sovittuja kuvioita, lyhyitä ja pitkiä. Kun pallo lentää, on laitahyökkääjän oltava valmiina ottamaan se kiinni, olipa tilaa tai aikaa miten vähän tahansa. Yhden yrityksen aikana saa palloa heittää eteenpäin vain kerran. Pelirakentaja voi juosta halutessaan pallon kanssa myös itse. Mikäli pelirakentaja juoksee ensin, mutta päättää sitten kuitenkin heittää, on hänen heitettävä pallo ennen kuin hän ylittää aloituslinjan, eli kohdan, josta yritys käynnistyi. Jokaisella joukkueella on suuri määrä erilaisia hyökkäysmuodostelmia ja satoja erilaisia pelejä edetä näistä muodostelmista. He ovat valmiina tekemään lähes kaiken mahdollisen, jotta he onnistuvat huijaamaan puolustajia. Amerikkalaisen jalkapallon lähtökohta on, että hyökkäys yrittää edetä pallon kanssa ja pitää pallon itsellään. Puolustuksen tavoitteena on estää hyökkäyksen eteneminen ja riistää pallo omalle joukkueelleen. Ensimmäisenä hyökkäyksellä on vastassa puolustuksen linja. Näiden pelaajien on oltava isoja ja vahvoja, jotta hyökkäyksen linja ei pysty heitä siirtämään, vaan he itse pääsisivät pysäyttämään pallon kantajan. Toisessa puolustuksen kerroksessa ovat tukimiehet. Heidän on pystyttävä tekemään kentällä kaikkea, puolustamaan sekä heittopelejä että juoksupelejä vastaan. Tukimies voi myös blitzata. Täällä on hän ryntää puolustuksen linjan takaa keskushyökkäjän tai pelirakentajan kimppuun. Heittopelissä blitz pakottaa pelirakentajan heittämään aiemmin kuin tämä oli suunnitellut, mikä puolestaan helpottaa heittopelin puolustamista. Puolustus voi riistää pallon omalle joukkueelleen 2 tavalla. Poimimalla itselleen pallonkantajan sylistä pudonneen pallon, tai kuten tässä, katkaisemalla pelirakentajan heiton. Palloriiston jälkeen puolustaja voi kuljettaa palloa niin pitkälle kuin mahdollista ja tehdä jopa suoraan touchdownin. Palloriisto on aina merkittävä tapahtuma, koska silloin osat vaihtuvat ja kohdasta, jossa puolustus saa pallon itselleen, alkaa seuraavaksi heidän joukkueensa hyökkäys. Amerikkalaista jalkapalloa voi kutsua aluevaltauspeliksi. Hyökkäyksen on askel kerrallaan edettävä kohti vastustajan kenttäpäätyä ja valloitettava kenttää. Kun hyökkäjä vie pallon maalialueelle, syntyy touchdown. Siitä hyökkäävä joukkue saa 6 pistettä.
Lisäksi touchdownin jälkeen hyökkäys saa mahdollisuuden hakea lisää pisteitä. Yleisimmin lisäpistettä yritetään saada potkaisemalla pallo maalitolppien välistä. Mikäli tämä onnistuu, joukkue saa siitä yhden lisäpisteen. Joukkue voi myös yrittää juosta tai heittää pallon uudelleen maalialueelle. Tämä on potkua hankalampaa, mutta tällä tavalla voi saada kaksi lisäpistettä. Mikäli hyökkäys on edennyt lähelle maalialuetta, mutta yritykset ovat loppumassa, voi joukkue yrittää kenttäpotkumaalia. Tällöin pallo potkaistaan maaliharkoiden väliin ja onnistuessaan hyökkäys saa tästä 3 pistettä. Jos potku epäonnistuu, siirtyy pallo ja hyökkäysvuoro vastustajalle. Amerikkalaisesta jalkapallosta löytyy vielä paljon enemmänkin taktiikkaa, yksityiskohtia ja sääntöjä, mutta tässä oli tärkeimpiä asioita, joiden myötä pääset nauttimaan tästä koukuttavasta lajista, strategiasta ja taistelusta. Nyt kohti seuraavaa aloituspotkua. Pysy mukana!
Ja näin, tervetuloa takaisin. Täällä varjot pitenevät. Toinen puoli aika valmiina alkamaan. Banaanit on syöty. Teipit on kiristetty. Ja toisen puoliajan lähtötilanne on se, että Lions johtaa 21-3. Mutta Lionsilla tällä hetkellä rosterissa 4 linjamiestä. Siellä hyökkäyksen linjassa aina joku pienempi ukkeli käy stunttaamassa. Jokainen linjamies pelannut kahteen suuntaan, joten katsotaan miten hyvin isot miehet jaksavat painaa pelin loppuun asti. Toki ensimmäinen puoliaika oli kohtuun nopea, vain reilu tunnin mittainen. Mutta voi olla, että jos Lions linjamiehet väsyvät, niin Wolverines saa paremman otteen pelistä ja saatamme nähdä vielä hyvinkin jännittävän loppuhetken. Ja näin olemme valmiina aloittamaan. Siitä pienet alkuhuudot. Nyt Lionsin pitäisi palauttaa pallo. Ne pääsevät hyökkäämään ensimmäisenä. Katsotaan mihin potku suuntautuu täällä. Aiemmin kaikki aloituspotkut on suunnattu Jorge Ruizen suuntaan, jolla on erittäin nopeat jalat. Aivan varmasti yksi nopeimmista Suomessa pelaamista jenkkifutareista tällä vuodella. Edellisessä pelissä UNC:n pelissä Wolverinesin ykkösmeistöä vastaan potkut suunnattiin kaikki poispäin Jorge Ruizilta, mutta jälleen nyt maailman Jorgelle, joka lähtee palauttamaan. Ja tuttuun tapaan patenttina lähtee kiertämään toiseen reunaan, väistää ensimmäisen taklauksen. Ja sen jälkeen palauttaa tuonne 39 jardin kohdalle suurin piirtein. Joten jälleen kerran erittäin hyvä palautus Jormalta. Lions hyökkäys kentälle. Hieman Jorge Ruiz siinä ontuu toista jalkaansa. Katsotaan, onko kyseessä isompi vamma vai onko tullut pieni kolhu. Nyt se hieman nyt sekaannusta hyökkäysmiehistössä. No siinä on erittäin lähellä, että onnistutaan saamaan väärä aloitus. Aloitusmuodostelma saadaan kuitenkin toimitettua. Ja sieltä Adrian Jimenez lähtee juoksemaan. Ja jyrää tuommoisen 13 jaardia ja lopussa loukkaa itsensä. Hassun näköisesti siinä lopussa hän kaatuu, katsotaan. Näyttää siltä, että siellä on oma pelaaja astunut nilkan päälle. Toivottavasti ei nyt pahemmin. Siellä nyt kaikki arpovat, mitä tehdään.
mistään vakavasta ei ole kyse, koska kukaan ei elettäkään tehdäkseen mitään. Toki nappiksilla kun nilkan päälle astutaan, niin kyllä se nyt kipeää tekee. Ja on siinä India myös näyttää, että oma pelaaja siinä astuu jalan päälle. Siitä uudet yritykset kuitenkin. Hyökkäys etenee. Ollaan päästy pari jaardipäähän puolesta kentästä. Pallantaa nolla kavaksi, mutta jälleen sieltä Wurransin blitsi tulee läpi. Jostain kumman syystä siinä blitsaava pelaaja. Denis Unal. Unal, miten tuo nyt lausutaankaan. Niin ei onnistua Noamia taklaamaan. Eipä se ole sieltä. Tullaan linjan päästä kävelen sisään. Siitä uudet yritykset. Hyvä puolustus siinä. Denisiltä ainoastaan taklaus epäonnistuu. Jäljellä lähdetään juoksemaan ja voi että sitä taas tullaan kyllä heittämällä läpi ja Kitian ei pääse mihinkään. Nyt vuotaa puolustuksen linja, kun mä en sano mikään, mutta vuotaa. Sieltä linebackeri juoksee sisään ja nyt linja nukkuu. Kukaan ei poimi, ei edes hidasta. Rupeako väsymys painaa, vaan toki samoja ongelmia oli jo pelin alussa, että puhtaasti väsymyksen piikkiin ei voi painaa tätä. Mutta kylläpä nyt tullaan sisään. Toinen yritys 22 jaardia, nyt näyttää pahalta Lionsin kannalta. Joten snappi epäonnistuu pienen pompun kautta ja Eni Lindblom pysyy pystyssä. Ja ottaa säkityksen vastaan. Ja optimisti voisi ajatella, että hyökkäys etenee hyvin. Realisti voisi todeta, että väärään suuntaan. Tuossa kolmas yritys ja 27 jaardia omien laskujen mukaan uusiin yrityksiin. Siellä joutuikin nyt sitten valmennus, joutui jopa miettimään, että mitä peli otetaan pelikirjasta. Kolmas ja 27 puolesta kentästä. Ja Edi ei ole kovin montaa vuotta perhentäjä hommia harjoitellut tai tehnyt, joten heittokannessa tuskin löytyy ihan 40-30-jaantisia heittoja. Ja Huvenaan splitsaa sisään, nyt tulee kiire. Ja sitten tuommoinen pieni chippisyöttö ja hyvä ratkaisu. Otetaan se mitä saadaan. Jääpä siinä hieman sydämen tykytyksiä aiheutetaan. Mutta siinä on se hyvä maltti. Sieltä haetaan running backien pieni korissyöttö. Ja sieltä tuon kymppi eteenpäin. Ja näin päästään hieman paremmasta paikasta potkaisemaan. No tuossa vielä 20 jaardia on uusin, korjataan. Mitä jostain syystä sieltä lähdetään pelaamaan. Tämä nyt olisi kannattanut potkasta. Juoksemaan lähdetään oppista, hoijakka, entihan Jimenez juoksee maaliin asti. Kentällä ei näy lippuja, turhaan minä täällä ihmettelen ja kritisoin. Siinä oli selvä visio, mitä halutaan tehdä, ja nyt Wolverines puolustus kyllä aukeaa, kun silakka purkki markkinoilla. Sieltä mennään. Siinä Wolverinesilla oli erittäin hyvät mahdollisuudet pysäyttää hyökkäys ja lähteä kaventamaan tilannetta. Mutta puolustus hieman nukahtaa lepsuilla ja näin tilanne 3.27.
Ja lisäpisteyritys onnistuu, joten Lionsilla 28 pistettä ja näin. Näin Jenkkifuriksessa joskus tilanne kääntyy todella nopeasti. Ja näin ero on 25 pistettä. Eli 4 pistesuorituksen verran. Meillä täällä kuvausryhmällä on joku tärkeä viesti tällä hetkellä. Kuunnellaan se tähän väliin. Eli terveisiä Petelle Kiikalaan. No niin. Ja täällä kentällä tarvittaisiin Simoa kentälle. Simo on ilman kypärää. Joten siellä tää Noam Kalvatse joutuu paikkaamaan Simoa tässä aloituspotkussa. Hyi hyi Simo. Nyt lähtee hyvännäköinen potku sieltä. Devontae ottaa pallon kiinni 15 jaardin kohdalla ja siellä Noam Kalvatse käy taklaamassa. Joten Varasimo suorittaa hienon taklauksen ja Wolverines hyökkäys lähtee tuosta 25 jaardin kohdalta. No, kun terveisiä päästiin lähettelemään, niin lisää toivetteja. Katsotaan, missä meidän Salon supermies on. Numero 55, Mika Ilander. On tällä hetkellä vaihdossa, joten ei puhutakaan kentää. Sieltä näkyy. Joten terveisiä myös Salon suuntaan. Scorpions kasvatti Ilander. Heitto running backille. Ja kylläpä nyt aukeaa. Nyt Lions-puolustus puolestaan todella vakuuttavasti juoksee sieltä. Ja vihdoin ja viimein running back Dennis Yna saadaan sieltä punnerettua maahan. Hyvin siellä Wolverines hyökkäjien blokit osuvat ja Lions-pelaajat juoksentelevat enemmän ohi kuin kohti. Ja sieltä tullaan reilu parikymmentä jaardia eteenpäin. Puolen kentän tienoilta uudet yritykset. Nyt lähdetään heittämään ja syötön katko tulee. Otto Tikkanen ottaa syötön katkon. Ja jaksaako juosta maaliin asti? Ja todella lähellä siinä on selkään blokki. Katsotaan tuleeko lippuja. Ei tule siinä. Mikko Lankinen todella lähellä on selkään blokkamista ottamassa lippua. Tuomari siinä hänelle sanoo. Nyt. Mikko Lankinen pelastuu. Tuossa. Kyllä se valitettavasti sääntöjen mukaan olisi pitänyt liputtaa. Se tulee takaviistosta ja aivan turha blokki. Siinä Mikko olisi harmittanut, jos tämä touchdown olisi tullut takaisin. Mutta lippua ei ole kentällä. Touchdown hyväksytään tilanne 3.34. Otto Tikkaselle syötön katko ja komea juoksu maaliin asti. Ja tämäkin se piste onnistuu. Näin Lionsin pistesaldo kasvaa 35. Seuraavaksi Lotte Lions valmistautuu aloituspotkuun ja ensin Wolverine siis palauttamaan tuota
Näin Lions kahdella maalilla rupeaa hieman laittamaan ilman jo ratkaisun tuntua. Toki tässä on kolmattakin neljännestä yli 7 minuuttia vielä jäljellä. Mutta kovin on pisteen kasvamassa niin isoksi, että vaikka se menee Wolverinesin puolelta tehdä 5 maalia. Jälleen siellä hieman sekaannusta potkumiehistössä, kuka sinne menee. Ja nyt sinne laitetaan pelirakentaja Eddie Lindblom potkumiehistöön. Ei nyt ehkä ihan optimaalisin ratkaisu. Sinne. Tielen pitkä potku Devonte Crossia. Olipa hyvä. Hyvä blokin poisto siinä. Aleksi Riehiläiset ja sen jälkeen Kari Salonen tulee ja suorittaa taklauksen. Ja jos Wolverines tässä meinaa aloittaa takaa, niin tässä olisi nyt yksi niistä hyökkäysvuoroista, johon pitäisi pisteitä saada tauluun nostettua omaa itseluottamusta. Katsotaan. Sieltä keskeltä juoksemaan, sieltä ei löydy väylää. Ja näin Dennis joutuu hieman hakemaan juoksuaukkoa, niitä ei löydy ja tällä juoksulla mennään 2 jardia taaksepäin. Toisella yrityksellä 12 jaardia. Nyt lähdetään heittämään. Ei. Siellä aloittaa jalan taalen ja juoksee jälleen uusiin yrityksiin. Rasmus Laalu pelaa hienosti tilanteen. Ilonen vapaata kiinniottajaa, mutta löytää vapaan tilan. Lähtee juoksemaan hienosti. Running back käy siellä. Omalla juoksulinjallaan estämässä oli Savisen taklaamasta. Ei se aivan uusia yrityksiä riittänytkään. 3. yritys ja noin 3 jardia näyttäisi olevan uusiin. Alvaro Kitian muistuttaa puolustusta lähtemään pallosta, jotta samaa virhettä joka uudestaan. Linebackeri ampuu sisään, mutta ei onnistu tätä running backin suunnattua heittoa estämään. Ja valitettavasti se pelaaja, joka pitäisi suorittaa taklaus, on juossut tänne antamaan painissa. Tulee molemmat linebackerit sisään. Kukaan ei running backia vartioi, joten hieman puolustus siinä nyt. Hölmöilee. Molemmat linebackerit ampuivat siinä samalta puolelta sisään. Ei varmasti ole kutsuttu peli. Uudet yritykset. Wolverines on yrittänyt jo puolen kentän. Palantaan Devonteelle, joka onnistuu 3 jardia juoksemaan eteenpäin. Vaikka pallon kanssa päätyy tänne taakse, niin pallo spotataan siihen, missä eteneminen pysähtyy. Simo sanoo hippa ja muut tekevät taklaukset. Toinen ja 8.
Hyvätään heittämään ja pitkä heitto keskelle ja onko se? Onhan se! Hieman siinä palloa pomputellaan ja Jorge Ruiz ottaa pallon ja sen jälkeen vaan juoksee ja menee maaliin asti. Katsotaan pääseekö aivan maaliin asti, pääseehän hän. Jorge Ruiz kaiken pomputtelun jälkeen onnistuu sormen päällä ottamaan pallon kiinni. Ja hieman siinä Luminance-pelaajat ylireagoivat. Ja Jorge Ruiz jää pökkättämään kentän pintaan. Hän aiemmin tuossa takareittään venytteli, joten saattaisiko olla pientä Trumpin poikasta. Siellä häntä venytetään, joten todennäköisesti takareisi kramppaa. Nyt kun tilanne on 43, niin kenties Jorma voitaisiin päästään vaihtoon. Turha sitä takareittaan enempää rassata. Mainittavasti se syötön katko ei aivan meidän hidastukseen ehtinyt. Siinä olisi ollut komea katsottavaa. Siinä Wolverines sai kätensä pallon kiinni, josta se pomppasi Lions-pelaajalle, josta se pomppasi Jorman sormen päihin. Nyt siellä Lions-pelaa näköjään. On siellä 10 miestä, kun tästä tarkkailla. Se näytti 11. Näytti hetken, että olisi 10, mutta on siellä 11. Ja tämäkin lisäpiste onnistuu. Joten Lionsin pistesaldo nousee 42. Kolmatta neljännestä, reilu 5 minuuttia jäljellä, joten ero on 39 pistettä. Melkein uskallan sanoa, että tämä peli alkaa olemaan ratkennut. Nyt tietysti fiksulla peluttamisella säästetään varsinkin näitä espanjalaisvahvistuksia, joita tarvitaan myös UNC:n peleissä. Ja näin hommat jatkuu. Sinne menee. Pitkänä hopp, ottaa erikoisen pompun siinä. Devonte Cross ei löydä tilaa juosta ja näin tämä palautus 30 järjin kohdalla. Ja täällä kuuntelija kertoo, että kun pisteero on 39 pistettä ja 35 pistettä, niin molempien joukkueiden suostumuksena peliteossa tulee jatkuvasti juokseva. Ei myöskään epäonnistunut heitto ei pysätä pelitilaa, vaan pelitilon annetaan käydä hieman nopeammin. Niin se lähtee heittämään, laulottaa jalan itse alleen, mutta ei onnistu kankamaan siinä. Kitiaan onnistuu hänestä sen verran tarraamaan kiinni, että Laalo ei pääse tarkaamaan ja kun sieltä tulee muut kaverit auttamaan, niin Laalo menee maihin.
siellä on taklaamassa numero 16 Uwe Ekholm. Pahoitteluni. Hieman numero näytti väärältä. Joten Uwe Ekholm leijonana paikalla. Ja hyvin pysäyttänä laulun etenemisen. Aloittaa Jären Jalatalo ja onpas siellä nyt tilaa juosta. Siitä 13 jaardia ja uudet yritykset. Pitkän siinä alo etsii. Vapaata kiinni ottaa, jos olisi vähän aikaisemmin kääntänyt juoksuksi, olisi päässyt vielä pidemmälle, mutta rupeako tässä Lions puolustus väsymään? Ja pitkän, se on aivan vapaana kiinni ottaa numero 18, mutta ei saa palloa kiinni. Siellä Laulon kohteena Eetu Päiväniemi. Ja näin sieltä jälleen yksi Lions-pelaaja kentällä, Lauri Sundell. Ei peliä, jossa Sundell ei itseään jollain tavalla loukkaisi. Tämäkään peli ei ole siitä poikkeus. Toivottavasti kyse ei ole mistään vakavasta. Katsotaan, polvia Lauri siellä pitää ja kipeältä näyttää. Tarkkaillaan tilannetta. Epäonnistuneen heiton jälkeen toinen yritys. Nyt onnistutaan antamaan hyvää painetta Laulolla ja siellä ollaan taklaamassa. Siellä lohjalainen Hirviö eli Mikko Sirviö antaa hyvin painetta. Ja ottaa siitä säkityksen nimiinsä. Kolmannen yritykseen jää 16 jaardia. Nyt kovin vaikealta näyttää Boomeransin kannalta. Sieltä Noam Kalvanche näyttää pitsiä. Ei lähde kuitenkaan. Ja sieltä pelataan. Ei ole screeni, kun siellä ei ole blokkaajia. Ja pallo revitään irti, mutta hienosti siellä Kitia repii pallon irti. Valitettavasti Lions-kunta pallo vain pyörii sivurajan yli. Se on vähän niin kuin screenipeli ilman niitä blokkaajia. En tiedä, onko tuolla joku nimi sitten olemassa, mutta siinä ei mainittavasti tule eteenpäin. Neljännen yritykseen jää noin 12 jardia uusiin. Ja Boomeran saakin näyttää potkupeliä, toki tässähän olisi sauma lähteä harjoittelemaan niitä hassuttelupelejä. Kyllä potku suoritetaan, kentällä myös lippu ja pallo poppii sivurajasta yli tuolla 13 jardin kohdalla. Entä kuitenkin lippua, kun puolustuksen paitsio. Jos se on puolustuksen paitsia, niin mielenkiintoista on nähdä, hylkääkö Wolverines tuon. Jaha, se onkin hyökkäävä joukko ja 12 miestä kentällä. Nyt aivan varmaan en ole säännöistä, mutta jos pelin alkaessa hyökkääjillä on 12 miestä, niin eikö peli pitäisi viheltää saman tien poikki? Selvittää tullut, mutta
No, kun se palauttava, kun tuomari näytti, kun mä potkasin vaan joukkue, että nyt minä ajan sekaisin. Tuomari näytti, että potkasin joukkue 12 miestä kentää, mutta peliä ei vedetä poikki ja rangaistus hylätään. Nyt jokin tässä ei täsmää. Mutta joka tapauksessa pallo on spotattuna tuolla 19 jaardin kohdalla. Vai mitataanko rangaistus sitten potkun jälkeen? Nyt palloa kannetaan sitten ympäri kenttää. Siinä neljännes vaihtuu. Pahoitteluni. Hieman sekava tilanne, täytyy tunnustaa oma tietämättömyyteni. Olen siinä uskossa, että jos toinen joukkue pelaa 12 pelaajalla, niin sitä yritystä ei edes pelata, vaan peli menee turvallisuussyistäkin poikki. Mutta aivan varmahan nyt en tästä tietysti ole, on sen verran harvinainen tilanne. Mutta olin tilanne mikä tahansa, Lions hyökkäys aloittaa oman rutistuksensa 19 jaardin kohdalta. Ja samalla vaihtuu neljännes. Ja viimeinen neljännes on valmiina alkamaan. Vaihdetaan tauluun. Ensimmäinen yritys, 10 jaardia. Eli ei ole heittopaikka ja pallo pomppaa maahan ja on kun se boomeransin pallo. Ei, jotenkin kuin ihme kaupalla Eli Impum onnistuu saamaan pallon käsiinsä, mutta katsotaanpa mitä siellä nyt oikein tapahtuu. Mistä kaikkialta sieltä tullaan sisään? Sieltä tulee molemmat endit sisään ja sen jälkeen pelataan saippua palloa hieman. Lionsin kannalta eri onnistuu pitämään tai saamaan pallon itselleen. Toinen yritys 20 jaardia, ollaan tuossa 8 jaardin kohdalla. Keskeltä juoksetaan, Adrian Jimenez onnistuu tuommoisen 5 jaardia tulemaan eteenpäin. Joten kolmas yritys 15 jaardia ja Wolverinesilla erittäin hyvät mahdollisuudet pysäyttää tämä hyökkäys. Jälleen pitsataan ja pitkä heitto täällä on aivan vapaana Mikko Finne ja juoksee maaliin asti. Sieltä toinen Nummelan hurjapää Mikko Finne. Siinä Wolverinesin puolustukselle tulee pieni kämmähdys ja peittovastuut pettävät. Mikko Finne on aivan vapaana ja komea heitto Impumilta. Mikolla on helppo työ ottaa pallon kiinni ja 6 pistettä lisää. Lionsilla kasassa 48 pistettä. Ja peliä on 10 minuuttia jäljellä. Ja tämä lisäpiste onnistuu myös. Lionsin piste saalis kasvaa yhdellä.
8 minuuttia peliä jäljellä. Nyt tässä pelaillaan toki. Boomerangilla on paljon nuoria pelaajia, kehittyviä pelaajia. Tässä on hyvä hetki edelleen saada hyvää harjoitusta, joten missään nimessä Boomerangillakaan ei tässä kannata ruveta aivan luovuttamaan. Vaan näyttää tämä mahdollisuus saada hyviä toistoja kehittyville pelaajille. Ja potku. Jälleen Devon de Crossi, joka lähtee palauttamaan. Ja nyt keskeltä löytyy väylää. Ja tuohon reun 40 jardin kohdalle pysähtyy tämä palautus. Hyvä palautus sinne Devontelta. Nyt blokit osuvat sen verran kohdilleen, että sieltä päästään palauttamaan. Siitä 40 jardin tienoilta lähtee Wolverines hyökkäysvuoro. Saattaa olla yksi pelin viimeisistä Wolverines hyökkäyksistä. Sitten me lähdetään, valitettavasti running back siinä ei saa, tai se running back on vaan receiveri, anteeksi. Receiveri ei palaa onnistu kiinni ottamaan. Jälleen kerran kohteena Patrick Kialainen. Toinen yritys, 40 jaardia edettävää. Ja veikkaan, että näemme heittopelin tässäkin. Hieman snappi epäonnistu ja sieltä haetaan Denisiä runningbackia, mutta tämä heitto ei aivan osu kohdilleen nyt Rasmukselta. Heitto menee väärälle puolelle. Ja sanoisin, että todennäköisesti oli parempi, että Dennis ei sitä kiinni ottanut, sillä olisi menty vaan taaksepäin. Kolmas yritys. 6 minuuttia peliä jäljellä. Jälleen snappi lähtee matalana ja Rasmuksen tulee kirjaa. Hieman vaappuva pallo, joka jälleen otetaan syötön katkona. Ja nyt siellä hieman katsotaan, että löytyykö tilaa juosta. UVK ottaa syötön katkon. Komeasti hyppää ja ottaa pallon kiinni. Siinä Rasmus Laalon tavoitteli Niko Niemeä, mutta heitto lähti sen verran huonona vaappuna, että jäi vajaaksi. Ja näin UV ottaa jälleen kerran nimensä tilastoihin. Ja Lions lähtee 30 jardin kohdalta, kellossa 5 minuuttia. Sieltä puuttuu yksi pelaaja. Kukaan muu ei halua kentälle, joten laitetaan sinne Mikko Lankinen. Samalla Lions ottaa aika lisän. Ja aika lisän aikana onkin hyvä sitten katsoa, että kuka sinne menee pelaamaan ja mitä pelipaikkaa.
sivurajalta sanotaankoon, että nyt on Jorman pelit pelattu. Jorge Ruiz ottaa suojat pois päältä ja siirtyy penkkiä katsomaan ja nauttimaan tästä loppupelistä. Mikä on toki ainoa oikea ratkaisu, jos siellä takareidessa pientä kramppia löytyy. Kahdella runningbackilla lähdetään. Sieltä tulee blitzi ja näyttääpä siltä, että hyökkäyksen linja nyt hieman innostuu. Onko se peräti Salon supermies Mika Ilander, joka siinä hypähtää? Ei. Näyttää siltä, että olenko Nummelan Papi Mode Simo Takanen, joka siellä hötkähtää. Joten siitä 5 jardia taaksepäin. Nyt heitetään ja keskeltä haetaan. Heitto menee aivan väärään paikkaan. Ja lähellä siinä ampuverinsin syötön katko. Aivan ei tahma riitä hanskoissa ottamaan tätä kiinni. En tiedä mihin siinä eli halusi pallon heittää, mutta tuossa ei 5 metrin säteellä ollut yhtään Lions pelaajaa aines. Joten toinen yritys, 3,5 minuuttia aikaa. Jälleen niitä heittämään ja roikku heitto sieltä Mikko Finnelen, joka komeasti pyörähtää siitä vielä muutaman ekstra jaardin. Ja taistelee loppuun asti. Tuolla tullaan vain 2 jaardia eteenpäin, joten kolmannella yrityksellä. No 12 jaardia. 1 jaardin Mikko siinä onnistui enemmän punnertamaan. Kolmas yritys 12 jaardia. Pelikunnassa 3 minuuttia, joten tietysti jos Lions tässä epäonnistuu, niin mielellään näkisin Teemu Lintusen potkaisevan tai yrittävän tämmöistä reilu 40 jaardista potkumalla. Mutta pelataan tämä 3. yritys ensin pois alta. Palataan Noam Kalvaatselle ja nyt sieltä löytyy kyllä väylää juosta. Ei uusiin yrityksiin kyllä riitä, joten onko valmennusjohto sillä tuolella, että koitettaisiin kenttäpotku maalia? Neljäs pistetään tauluun tässä, siis paikka nyt Helsingin Wolverinesin hyökkäyksen kohdaksi puolustusta pysäyttää. Tämä ei. Olisi veikata, että oi voi. Tämä neljäs yritys tuolla. Tilanne on 49-3. Pallo on 26 jardin kohdalla, että se olisi semmoinen reilu 40 jardinen kenttäpotkumalli. Miksi ei yritetä? Jos ei muuta, niin huonseen pelejä varten nähdään, että riittäisikö Teemu Lintusella jalka siihen vai ei. Siinä missataan nyt kyllä hyvä harjoittelu ja tarkistuspaikka. Sen jälkeen haetaan tuommoinen hook-heitto, jolla harvoin hirveän pitkälle edetään. Voi voi. Terveisiä valmennusjohdolle vaan, jos tätä katsotte myöhemmin, niin siinä oli paikka koittaa pitkää potkumaalia, kun käytännössä ei ole mitään menetettävää. Mutta tämä harjoitusmahdollisuus missattiin. Peli kielossa
40 sekuntia, joten veikkaan, no ei Wolverines tässä polvea näköjään ota, vaan lähtevät kerran pelaamaan sitten peli loppuun. Sieltä Devonta Crossia tavoitellaan, tämä heitto epäonnistuu. Ja katsotaan, laittaako Wolverines enää peliä käyntiin. Ei ainakaan mikään kiire näytä siellä olevan. Pelikulussa 15 sekuntia. Ja eipä tässä enää peliä laiteta käyntiin, joten tämä peli päättyy tähän. Ja loppunumerot 3.49 Lohja Lionsin hyväksi. Ja näin. Kiitämme kaikkia katsojia. Tällä kertaa Lions onnistui käyttämään tilanteensa hyödykseen. Ja veikkaan, että myöskään parhaita pelaajia täällä ei jaeta. Kuten ei ennenkään niitä ole jaettu, joten jaetaan ne sitten vaikka meikäläisen toimesta. Lionsin MVP-palkinto annetaan tällä kertaa Jorge Ruizelle. Ja Wolverinesin parhaan pelaajan palkinto menee pelirakentaja Rasmus Laalolle. Tuotantoyhtiömme kiittää. Täällä ollaan enää kattelyitä vailla. Ja sen jälkeen lähdetään jatkamaan perjantai-viettoa. Ensi viikonloppuna jatkuu striimit. Tuossa Uansen peli. Nyt tarkistan äkkiä vaan päivän, että en puhu ihan höpöjä. Eli kannattaa liittyä kanavalle. Ensi lauantaina. 17.2. Lohjan harjulta UNC Crusaders vastaan Kouvola Indians. Ja sunnuntaina on myös kakkosdivisionan pudotuspelien kannalta erittäin tärkeä ottelu, kun Jyväskylän Jaguarit saapuvat Lohja Lionsin vieraaksi. Käytännössä jos Lohja Lions haluaa pudotuspeleihin mennä, heidän pitäisi Jaguarit voittaa sunnuntaina myös Lohjan harjun kentällä. Joten UNC-striimien kautta pääset nauttimaan jenkkifutista myös lauantaina ja sunnuntaina, mikäli jostain syystä et Lohjanharjulle pääse katsomaan huippujenkkifutista. Kiitos Lions, kiitos Wolverines, kiitos katsojat. On aika poistua.